Faijas, joo. Mä asun Faijassa. Isä. No, mitä? Mitä sä haluat? Minä. Minä loput. Ei tässä tarvitse katsotaan moderniin malliin. Ne kun laitat punaiseen ja siniseen yhteen. Onks vielä pitkä matka? Tutustuttas vähän. Kyllä mä halusin ainoan poikani tuntea. No sit vaan kaikkea tapahtuu. Onhan teissä sama näkyy. On. Mä en muista äitiä ja sua yhdessä. Ei elävässä tarvitse paljon tavaraa autista. Voi jumalauta! Itse saatana äijä tajuu mitään! En mä halua olla niinku sinä! Kyllä mä se on sulle selvitä. Ajallaan sitten. Kun saapuu syy, niin lehdet puistoo. Se hehkumaan saloistoa. Kuin ikävyys, mi kauniin muistoon.